Noniin, tässä ollaan livessä taas pitkästä aikaa ja tervetuloa mun liveä kattelee, ketkä sillä ruudun toisella puolella video katselee. Mä oonkin tällä puolella. Näin. Pistäkää liikkeen, pistäkää kommentti, ihan mitä vaan. Tulkaa kattoo ihmeessä liveä. Ja mulla ei nyt ole mitään erikoista asiaa tässä oikein. Mulla on vaan vähän tylsä, niin mä kuvailin liveä huvikseen. Mä ensin tossa... Mä en tiedä, mä en ehkä kuvaa tätä ihan täyttä aikaa tätä liveä. Suunnilleen 15 minä, 10 minä. Mulla ei oikein tekemistä, mutta mulla on vähän tässä sellaiset, että supatkaa kanava ja mulle tuli just ilmoitus mun kännykkään, että liveä voi pätkiä. Laittakaa liveet chattiin. Ja mihin vaan mitä mä teen tässä livessä. Mä en kyllä ite löydy. Taas tuli, että internet pitäisi olla tosi tukeva, kun tekee liveä, mutta saankohan mä tän nyt liveen sen aikaa, vaikka netti nyt on aina mitä on, mutta toivottavasti se ei ole semmoista joka kerta. Joo, ja mä vähän mietin, että mitä mun pitäisi tehdä näissä liveissä, niin mä oon sulle minuutin tai 2 minä käynyt tätä liveä vasta. Niin mä vaan kävelen täällä ympyrää kuin ympäri. Mä en osaa suomen kieltä niinku yhtään. Se on mahdotonta ja todellakin niinku huomataan, että tää video on vähän tällainen sumea. Tää näyttää vähän taivasharmaa suunnilleen. Mun naamakin näyttää välillä harmaalle. Ainakin silloin kun aloittelin vähän. Ei tää nytkään mitään parasta, mutta